Niin, nyt pelataan Minecraftia. Sori, kun ei kuulu muuten äänet, koska tässä mun näytössä ei ole sitä. Tehdään uusi maailma. Mikä voisi olla maailman nimi? En tiedä. No jätetään se nyt. Se voi myöhemminkin laittaa, jos te saatte ideoita, niin ehdottomasti laittakaa kommenttiin. Tässä on tää, jossa voi lentää noilla kesteillä. Jos te olette pelannut Minecraftia, niin jättäkää tykkäystä, jos haluatte tätä lisää viidakkoon. Sieltä ruokaa. Saa vähän ruokaa noista vesimeloneista. Ja jättäkää tykkäystä ja tilatkaa mun kanava. Tykätkää tästä videosta oikeasti, jos haluatte tämmöstä Minecraftia lisää. Niin, jättäkää ehdottomasti tykkäys. Ei jaksa nyt itse tehdä tolleen, niin siinä menee vaan enemmän aikaa. Niin jättäkää tykkäys, jos haluatte tästä semmoisen sarjan, tiedättekö? Täällä on vaan merta. Olisiko täällä semmoista normia, josta voisi löytää kylä? Tai kiveä tai luola? Olisiko täällä luola? Ei, miten mulla on vasta 12? En tiedä. Miten ne tulee noihin? Hei, onks tuolla on tuolta ei vaan onko? Näköjään on. Mennään sinne. Entä ne ruuat? Te vie kaiken. Montako ne tarvitsee yleensä? Nyt jää kyllä ruuat paitsi, mutta kyllä varmaan tuolta saa jotakin lehmiä tai possuja tai lampaita. Niin ehdottomasti kommentoikaa, että haluatteko te tai tykätkää videosta, koska se arvostaa mua tosi paljon. No niin, vähän kiveä. Sitten vaan ylös. Mä koitan saada 100 tilaajaa, niin mä teen spessuvideo. Se on Fortnite-video. Vielä ei tule liveä, mutta kyllä se joku päivä toteutuu sekin. Silloin mä aion tehdä ainakin 2 tunnin Fortnite-live. Ei tätä. Mä toivon tätä. Sentään possuja on tuolla. Ei kuusi riitä mihinkään.
Ei, mä kuulen zombin. Ei vitsi, ne tulee tänne. Tänne mitä? Miks mä laittain tuon? Ne kuolee muutenkin. Noin siitä. Onko täällä enemmän niitä mobeja? Tulee ainakin hämähäkki. Tuu tänne! Olisiko tällä hiiltä? Tänä on, mutta tuulla on jättimäinen kasa. Tarvitaan vielä 2. Ei creeperia. No, varmaan mun ärsyttävin mobi, mitä mä tiedän. 2 creeperia vielä. Mitä vedän nuo pois? Hei! Mene netten pois. Mä en osaa enää käyttää tätä. Nonne. Ei, miksi mä otin puukirveen? Tyhmä. Se on tyhmää. Mä en tarvi puukirveestä. Noin. Siitä. Hei, mitä mulla tuli? Vitsi, mä luulin, että mä tipun. Ei Endermania varsinkaan. Mennään tästä vedestä tonne. Hei. Tässä on kuoli. Toivottavasti se creeper ei tuu tänne. Tai tuo Enderman. Tai no ei se tuu. Tänne jos se tulee. Niin. Se ei hyökkää mua kimppuun jos... Hei. Hei, mulla on sittenkin näin paljon. Mä ihmettelin, että onko mulla 12. Mitä mä oikein luulin? Miten mä en edes nähnyt tätä? No siitä. Ei nyt loppu. Kyllä. Mennään sitten sinne. Sieltä saa rautaa Iron Golem. Miltä? Siitä 3 blokkia. Papukaija, mutta en mä saa sitä varmaan lemmikiksi, koska tähän tarvii niin monta näitä. Vehnä siinä. Ei mennä sinne. Siellä ei ole mitään. Tänään on siellä jotakin pakko olla, mutta 10 hiiltä ei riitä. Tää on aina niin yhdessä paikassa niin paljon. Hiili ei lopu ikinä. Tällä loppuuhan se, mutta tuntuu siltä. Tästäkin on löytynyt jo 16. Oho, mä melkein kuolin. Tai no en kuollut, mutta melkein tipuin.
äkkiä tonne nukkumaan. Mä en halua mitään mobeja tänne. Mä nyt pois ja istukoneet. Otetaan varmuuden vuoksi yksi tommonen. Että voidaan mennä Netheriin. Mutta tästä tehdään semmonen sarja. Niin jatketaan sitten ensi viikolla. Niin heippa!